tehdäänkö sillä lailla, että laptopissarja on tuolta ampu. Got it. Oi, asu! Se olikin jo. Asu. Otetaanko irti ja lähdetään yläkylän kautta tonne toiselle puolelle? Pois vaihteeksi sitä kautta. Tuossa tulee kaveri vielä, mä jäin niitä ottaa sitä. Joo. Hei, ammu sinne sarja, mä juoksen tohon eteenpäin. Nyt. Anna palaa. Tää on hei. Kunto loppuu.
Osu. Suoraan munille. Mä oon tippunut tänne. Osu. Peli ohi! Tähän tulee kyllä. Keittiön takana.